I'll be the best above all the rest, put me to the test, expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing, new focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession. You got their attention, I'll leave an impression and take a redemption, just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, you can say no, free me. Maailma muuttuu. Onneksi sitä voi muuttaa myös parempaan suuntaan. Tervetuloa Spring-finaaliin. Mä oon Ville. Ja mä olen Katariina. Me ollaan täällä Lasten ja nuorten säätiöllä toteutettu yhteistyökumppanien tukemana Spring-idea-kilpailua. Kilpailuun etsittiin nuoria, joilla olisi ideoita, jotka tekee tulevaisuudesta paremman. Ja nämä ideat voi ratkoa kansainvälistä ongelmaa, vastata paikalliseen kysymykseen tai luoda aivan uusia mahdollisuuksia. Tänä vuonna me saatiin Springiin 133 toinen toistaan upeampaa ideaa, joista 6 on selvinnyt tänne finaaliin saakka. Näistä me kuullaan tänään lisää. Till följande ska vi ta en titt på hurdan stämning de unga har haft när de har deltagit i Spring. Me ollaan todella kiitollisia sun ajasta ja sun neuvoista. Pitäis olla sellainen kuin BAM! Me tultiin tänne, me halutaan pelastaa maailmaa. The more you speak about it, it gets easier. Jännitys on läsnä, mutta ollaan tehty parhaamme. Me oltiin siis kerta kaikkiaan hämmästyneitä, miten upeita ideoita siellä oli ja minkälaisella drivilla te kaikki esiinnyitte. Ennen kuin päästään äänestämään suosikki-ideaa, otetaan selvää siitä, miten hyviä ideoita kehitetään. Suomen parhaat osaajat antaa meille vinkkejä ideointiin liittyen. Ja hei, näistä voi olla hyötyä myös siinä, kun sä mietit, mitä tiimiä sä lähdet äänestämään. Ratkaisua kaipaavan ongelman tunnistaa siitä, että se on joku sellainen ilmiö tai haaste, joka merkittävästi heikentää ihmisen tai jonkun muun elämän hyvinvointia, turvallisuutta, elämänlaatua tai terveyttä, tai sitten uhkaa planeetan kantokyvyn rajoja. Musta tärkein asia, mikä pitää ottaa huomioon, kun alkaa ratkaista ongelmaa, että sä oikeasti koet sen ongelman merkitykselliseksi. Silloin kun sulle itselle sen ongelma on merkityksellinen, niin se antaa sulle motivaation, sisäisen motivaation työskennellä pitkäjänteisesti sit sen ratkaisun kanssa ja innostaa muut mukaan. Valintaakin tärkeämpi asia on tehdä siitä ideasta mahdollisimman kaunis ja hieno ja vetovoimainen. Että se idea valitsee ne kohderyhmät, niin silloin se voi ja todennäköisesti valitseekin paljon muitakin kohderyhmiä, mitä sä oot itse ajatellut. Sitten kun se idea on niin kuin käytössä, niin sitten me saadaan sitä dataa, niin sitten voidaan niin kuin tarkentaa sitä kohderyhmää. Mun mielestä kohderyhmää kannattaa kuunnella aina ja mahdollisimman paljon. Ideointi on intuitiivinen iso prosessi. Niin sit mun mielestä todistaa sen, että se idea on kaikkein pyhin ja tärkein juttu, mikä on syntynyt jossain. Niin se on se, mikä pitää ohjata sitä toimintaa. Ja aina pitää palata sen idean äärelle ja huolehtia, että se säilyy. Ettei lähdetä sitten toteuttaa jotain kohderyhmän toiveita, koska niin tekee moni muukin. Jag tycker det är jätteviktigt att ge feedback, för då lär du dig att hur man ska ge den, hur man ger det konstruktivt, och det kan också lära dig själv hur man ska göra det, men också att få den här feedbacken, för det liksom lär jättemycket, det är jättelärorikt, och speciellt då man är ung så är det jätteviktigt. Så tänker jag att en blandning mellan de båda, en konstruktiv kritik att vad man kan förbättra, men också det som har varit bra, det är något som hjälper verkligen att vara en bra feedback. Så till mig det som är jätteviktigt är att det som har kommit i mitt arbete att bli ordförande i det studerandeförbundet är att någon vuxen eller lärare kommer att säga att jag har gjort ett jätteviktigt arbete. Jag hör ju inte det liksom hela tiden, men det kommer emellanåt en sån att hej,
att du gör ett bra arbete, och det har jag hört, men samma också när man studerar. Att det jag tänker är att man också borde fråga lite mer den här feedbacken, för om man inte frågar den här feedbacken, så till exempel som jag, så märker man att man mår kanske lite sämre, att gör jag rätt. Men att fråga den här feedbacken och få det är ju på riktigt något som kämpar vidare. Hyvän idean tietää siitä, että se alkaa tuntua tosi hyvälle täällä jotenkin sisällä. Tulee sellainen vähän niin kuin kylmät väreet alkaa tulee. Ja sitten tulee sellainen olo, että hei, mä haluan kertoa tämän jollekin muulle. No idea voi testata silleen, että käy kysymässä vähän tämmöiset jännittäviltä hahmoilta, esimerkiksi opettajilta tai mummoilta. Molemmilla saattaa tulla ihan uusia näkökulmia siihen, että missä siinä ideassa voisi olla kyse. Umpikujat ideoinnissa on ihan mahtava juttu. Niistä kannattaa olla tosi kiitollisia, koska se kertoo sulle, että mihin suuntaan kannattaa lähteä. Et kun sä kierrät täältä tai kierrät täältä, niin niitä kutsutaan niin innovaatioiksi. Et kannattaa olla kiitollinen kaikista esteistä. Mun mielestä ideoinnissa on parasta ihan kaikki. Ja erityisesti se, että sit kun sulla on itselle semmoinen olo, että tää on ihan mahtava, niin sit pääsee jakaa kavereiden kanssa siitä. Hyvä tiimi koostuu pelaajista, joilla on monipuolista kokemusta, osaamista ja jossa toisaalta jokainen pystyy tuoda erilaisia näkökulmia keskusteluun, koska tämä sitten loppujen lopuksi lisää luovuutta, ongelmanratkaisukykyä ja toisaalta sitten vie siitä ideasta ihan siihen käytäntöön toteutukseen. Tiimihenki on todella tärkeä jokaisessa yrityksen tai projektin rakentamisessa ja se on ihan perusasioista sitten loppujen lopuksi kiinni. Ollaan ystävällisiä toisilleen, ollaan motivoituneita siitä, mitä yhdessä halutaan saavuttaa ja tsempataan toisia huolimatta siitä, että välillä voi olla vaikeitakin aikoja. Vaikeudet tiiminä täytyy aina kohdata yhdessä. Eli huolimatta siitä, että joku yksilö saattaa kohdata jonkun vaikeuden omassa tehtävässään, niin on tärkeää, että tiimi yhdessä lähtee ratkaisemaan niitä kaikista vaikeimpia asioita. Tässä lähetyksessä me tullaan näkemään 6 finalistitiimin idea-pitchit. Miksi sun mielestä on hyödyllistä osata pitchata? No, pitchaustaitoja voi tarvita esimerkiksi työhaastattelussa tai myyntityössä. Mutta käydään selvittämässä, että mitä se pitchaus oikein on ja miksi sitä kannattaa opetella. Pitchaaminen tarkoittaa sitä, että viestitään se oma idea ja se tarina niille ihmisille, jotka me halutaan, että ne ymmärtää sen. Pitchaamisessa on kaikkein tärkeintä se, että sen sun into näkyy ja ne ihmiset sen innon kautta näkee, että hei, tässä on jotain. Mä ymmärrän, mitä se haluaa. Se pyysi multa ehkä jotain, mä haluan antaa sen sille. Vähän tunnetta, sitten vähän dataa ja sitten se innostus siihen päälle. Always keep pitching. Silloin kun sulla on se idea ja joku sun juttu, niin se on tärkeää, että sä kerrot siitä mahdollisimman monelle ihmiselle. Sä kerrot niille niitä juttuja, mitä useampi sitä kuulee, sitä useampi ihminen voi siitä innostua ja sana lähtee leviämään. Jos pitchaaminen jännittää, niin se on ihan hyvä juttu. Se on sun kehon tapa sanoa, että hei, nyt vähän adrenaliinia peliin ja tehdään täysillä, keskitytään tähän juttuun, fokusoidaan. Sitten sitä kautta se auttaa meitä siinä suorituksessa. Ei se, joka on kuuntelemassa, se ei ymmärrä siitä sun asiasta läheskään niin paljon kuin sä itse. Ne ei tiedä, että sä teit virheen, ei tarvii jännittää. Tässähän oli paljon hyödyllistä tietoa ideoinnista. Ja nyt te osaatte varmaan valita suosikkinne 6 finalistitiimistä. Tämän lähetyksen päätteeksi jokaisella alle 20-vuotiaalla katsojalla on oikeus äänestää suosikkiaan Spring Idea-kilpailun voittajaksi. Äänestäneiden kesken arvotaan myös huikeita ylläripalkintoja. Äänestysohjeet annetaan myöhemmin tässä lähetyksessä. I slutet av sändningen har varje tittare under 20 år möjlighet att rösta på sin favorit för att vinna idétävlingen Spring. Och bland alla som har röstat lottar vi ut häftiga priser. Röstningsinstruktioner får ni i slutet av sändningen. Käyttäkää äänioikeuttanne. Tänään nähtävistä finalisteista 3 tiimiä voittaa teidän äänillä Springin ja saa palkinnoksi kesätyön ja opintomatkan Lissaboniin. Ja nyt me ollaan valmiit tutustumaan 3 ensimmäiseen finalisti-ideaan. Katsokaa tarkkaan. Mä oon Klaara. Mä oon Teija. Mä oon Hilda. Mä oon Leena. Ja mä oon Karo. Ja me ollaan Kalaheijastimet. Äänestäkää meitä! Miksi kala pääsi turvallisesti tien yli? No? Koska se heijasti. Tällä hetkellä kaikkien teidän heijastimet on valmistettu muovista.
Me ei voida kuitenkaan kokonaan luopua niistä. Tiesittekö myös, että jopa 50% kaikesta kalastetusta kalasta voi joutua hävikkiin? Meillä on keino, jolla me ratkaistaan nämä molemmat ongelmat, ja se on kalaheijastimet. Meidän tavoite on kehittää sellainen materiaali, jolla voisi korvata nykyisissä heijastimissa oleva muovi. Tämä meidän materiaali valmistettaisiin kalannahasta ja suomuista ja myytäisiin suoraan heijastinfirmoille, jotka etsii parhaillaan ympäristöystävällisiä vaihtoehtoja. Kysyntää tuotteellemme siis löytyy. Meidän kalaheijastimia tarvitsee jalankulkijat, pyöräilijät, lemmikit, kaikki, jotka tykkää liikkua pimeällä. Me ollaan kaikki Otoniemen lukion luonnontiedepainotteisella linjalla, jolla meillä kaikilla on yhteinen kiinnostus ja uteliaisuus kehittää uusi materiaali. Meidän vahva ystävyys näkyy meidän tehokkaassa yhteistyössä. Meidän mielestä kalaheijastimet on askel kohti kestävämpää tulevaisuutta. Seuraavaksi me aiotaankin keskittyä tutkimaan tätä tuotantoprosessia ja sen kautta myös kustannuksia ja mahdollisia allergeeneja. Ja just te voitte auttaa meitä äänestämällä tässä tavoitteessa. Eli jos haluatte mukaan, niin napatkaa koukusta kiinni! Her name is Sabrina. She's the creative mind of our team. She thinks outside the box, which lead us to new, better options. Here is our jack of all trades, Shania. Her skills in every field makes her the master of combining new information. My name is Kerttu and I'm the mad scientist. Any technical issue isn't too big for me to handle. Together we form Cleaning Science, a company for anyone, anywhere, anytime. Vote us for cleaner, brighter, science future. Hold on a second, I need to tell you something. Our planet has not always been blue. If it wasn't for cyanobacteria or Sinileva, a type of blue-green alga that first produced oxygen, our planet would not have been our planet. There wouldn't have been water, there wouldn't have been land, let alone us or anything that we've so much taken granted for. Yet, we humans seem to have failed to realize this as we continue to destroy, pollute, and overconsume our planet. The carbon emissions has led to the surface temperature rising to the hottest it's ever been, which is massacring the polar animals as they continue to lose their natural habitats. Industrial waste is flooding into our clean water resources. We're losing our source of life. We need to stop this at once and save our planet. But what and who is there to save us? Once again, we come back to the thing that created our life for us. Cyanobacteria. These little guys are incredible. They are not only able to absorb carbon dioxide and clean dirty water, they also produce fresh oxygen while they are at it. But we're not stopping there, because once they are done with their jobs, we can use them as a safe, sustainable way to feed the animals on our farms. Isn't it incredible how something that normally keeps us from swimming in lakes and oceans during summer can be used for something useful like this instead? So, our idea is to combine all of the advantages that cyanobacteria brings. Cleaner air, cleaner water, and a cleaner way to feed our animals. If we install this research project for companies who produce large amounts of carbon dioxide and wastewater, which are both detrimental for our environment, we can save every single one of us, including our animals, ourselves, and of course, the planet that we all love and care for. Fortunately, you have a great team on your side. Vote us for cleaner, brighter, science future. Mun nimi on Magnus ja mä oon tämän tiimin keksijä. Mun nimi on Andreas ja mä toimin tiimin kasvoina. Mun nimi on Veli ja mä oon tämän ryhmän aivot. Ja mun nimi on Kalle ja mä vastaan markkinoinnista. Me ollaan seurattu läheltä, miten nuoret voi pahoin. Ja yksi syy on uhkapelaaminen. Meillä on monta hälyttävää esimerkkiä meidän kavereista, jotka on menettänyt suuria rahasummia lyhyessä ajassa. Me halutaan ehkäistä tää ongelma ennen kuin se kehittyy suuremmaksi. Me ollaan Nodepo. Äänestäkää meitä! Yhä useammat nuoret suomalaiset osallistuvat rahapeleihin, usein verkossa ja usein salassa. Se voi nopeasti kehittyä riippuvuudeksi, josta on vaikea päästä irti. Olemme nähneet paljon luokkakavereita, jotka ovat kärsineet häviöistä, ja siksi meillä on pakko ratkaista tämä ongelma. Me Nodepolla ratkaisemme tämän ongelman 3 eri tasolla. Ensimmäinen on koulukampanja.
Kierrämme kouluja ja lukiota ympäri Suomen asiantuntijalla ja entisellä peliriippuvaisilla. Ja tiedotamme nuoria tästä vakavasta ongelmasta. Nuoret saavat tällä tavalla kuulla tiedot ja kokemukset peliriippuvuudesta suoraan toisilta nuorilta muille nuorille. Toinen askel on lakialoite, jonka tarkoitus on tiukentaa pääsyä nettikasinoihin. Tällä hetkellä nuorilla on aivan liian helppo pelata netissä, ja me halutaan estää se. Kolmantena kehitämme sovelluksen, joka havaitsee aikaisia merkkejä peliriippuvuudesta. Tämän sovelluksen avulla voidaan reagoida vakaaseen tilanteeseen ajoissa, ja tällä tavalla tämä sovellus voi olla jopa elintärkeä tämän sovelluksen käyttäjälle. Me näimme, miten kavereille kävi, ja siksi olemme vahvasti sitoutuneet. Näemme myös tilanteen realistisemmin, koska olemme itse kokeneet, millaisia seurauksia rahapelaamisella voi olla. Juuri siksi meillä on erinomaiset edellytykset viedä projektit taivaaseen. Meidän mielestä kaikilla nuorilla on oikeus elää elämä ilman peliriippuvuuden haittavaikutuksia. Meillä on suunnitelma, ja te voitte olla osa ratkaisua. Tehdään tästä yhdessä makea juttu. Nodebo! Vau, mitä ideoita! Todellakin. Me ollaan valtavan vaikuttuneita näistä nuorista ja me haluttaisiin tarjota teille lisää vinkkejä siitä, miten tulla tosi hyväksi siinä, mitä tekee. Ja tästä lisää seuraavaksi. Jos haluaa tulla tosi hyväksi siinä, mitä tekee, niin musta semmoinen tosi hyvä ohjesääntö on, että silloin kannattaa rakastaa ongelmia, eli kysymyksiä, eikä niinkään sitä ratkaisua. Ja toinen semmoinen tosi tärkeä asia on, että ymmärtää sen, että tosi monilla ihmisillä voi olla samoja ideoita, tosi monet ihmiset on lahjakkaita samoissa asioissa ja miksi jotkut lopulta kehittyy tosi hyväksi on se, että ne vaan aloittaa sen tekemisen jostain. Hankkii itsellensä tai opettelee itsellensä semmoisen toimeenpanokyvyn. Kun sulla on joku idea, niin tärkeintä on, että sä vaan aloitat jostain. Ja sitten on ihan super tärkeää, että kukaan ei ole koskaan kehittynyt missään tosi hyväksi ihan yksin. Harjoittele sellaista pokkaa. Yleensä kun kysyy ja uskaltaa kysyä, että hei, voisit sä auttaa mua tässä ja perustelee sen, mä haluaisin oppia tätä ja kehittyä tästä tosi hyväksi. Niin yleensä silloin vastaus on itse asiassa, että joo, mä voin auttaa sua, koska ihmiset haluaa auttaa toisiansa. Tosi hyviä vinkkejä. Pitääpä ottaa nämä haltuun. Seuraavaksi mä halusin kuulla lisää ideoita. Loput 3 ideaa tulevat tässä. Ja heti tämän jälkeen te pääsette äänestämään suosikkianne. My name is Sarah. I'm Michaela. I'm Venice. We are Thrifty Swipe. Vote for sustainability. I love shopping, and I think most of you guys do too. But did you know too much can cause harm for our environment? What if your next outfit didn't hurt the planet but help save it instead? Welcome to Thrifty Swipe, where fashion meets sustainability. Did you know that each year, an average person creates 80 tons of textile waste? In total, it makes almost 100 million tons of waste. And yet, we still can't find clothes of our style in thrift shops or it is too expensive in normal shops. Just imagine how massive the amount of textile waste is created by overconsumption and fast fashion. But with our app Thrifty Swipe, youth or frequent shoppers in Finland can buy, sell, donate, or even trade their clothing. From the start, users are introduced to a swipe-based introduction, where they would swipe right to clothes they like or left to the clothes that they don't. This creates a custom algorithm to make sure future recommendations are in your style. Unlike other apps, ours only focuses on clothing, and we have a trading feature, which, if you're bored with your clothes, you can always trade with someone else. We realize the struggle of going from a normal lifestyle to a more sustainable one. That is why we created a reward system with in-app points, motivating the users to be more engaging. Thrifty Swipe will be accessible to all in app stores, Play stores, and online websites. Thrifty Swipe isn't just a marketplace, it is a movement that encourages you to make a difference, whether you're clearing your closet out or looking for your next outfit. We came up with this solution based on our own experiences going thrifting, and it is very time consuming. But with our team's new ideas and passion for sustainability, we are confident that we could help our environment by creating a culture of reuse, sustainability, and mindful consumption. Ready to change the way you shop? Join Thrifty Swipe and make sustainability stylish, one swipe at a time.
Moro moro! Me ollaan Biolöpö. Meikäläinen on Niklas. Elias. Markus. Ja Eetu. Ja me ratkaistaan Suomen tieliikenteen riippuvuus fossiilista polttoaineista tuottamalla sekä myymällä kotimaista biokaasua. Me ollaan Biolöpö. Äänestäkää meitä! Fossiilisten polttoaineiden riippuvuuden ongelman keskiössä ovat hiilidioksidipäästöt. Myös öljyn tuotannon ja kuljettamisen ympäristökuormitus ovat merkittäviä globaaleja ongelmia. Sähköautojen akkujen vaatimat mineraalit ovat rajallisia. On myös poliittinen näkökulma. Suomeen tuotaessa öljyä ulkomailta se tarkoittaa sitä, että rahaa kulkeutuu pois. Riippuvuus öljystä heikentää omavaraisuutta, jolloin kriisitilanteissa huoltovarmuus on heikko. Biolöpö ratkaisee tämän ongelman hiilineutraalilla biokaasulla. Biokaasua varten kerätään uusiutuvaa biomassaa, esimerkiksi peltobiomassaa, lantaa, lietteitä tai ruokahävikkiä. Jätteestä valmistetaan seos, jonka mädäntyessä syntyy biokaasua. Pienellä hienosäädöllä ja jatkojalostuksella se on tieliikennekelpoista. Biokaasun tuotanto on nopeasti laajennettavissa kansainvälisille markkinoille. Biolöpö voisi myös olla mukana muuttamassa Suomen nykyistä autokantaa biokaasulla toimivaksi. Bensiini- tai dieselmoottori voidaan muokata kaasulla toimivaksi eli konvertoida. Entäs meidän tiimin kokoonpano ja motivaatio? Meillä kaikilla on palava mielenkiinto ideaamme ja luonnontieteitä kohtaan. Meillä löytyy osaamista niin kemiasta, biologiasta, fysiikasta, matematiikasta kuin maantiedosta. Automiehinä haluamme autoilun olevan kestävä tapa liikkua koko Suomessa. Me haluamme tehdä Suomesta energiaomavaraisemman ja haluamme löytää ekologisen ja edullisen vaihtoehdon fossiilisille polttoaineille. Sillä viime syksynä meidän kaikkien elämäämme tuli pieni punainen Mersu, jolla Niklaksen tavoin haluamme huristella Suomen tieliikenteessä monta vuotta. Haluatteko tekin ympäristöystävällistä, kotimaista ja edullista biolöpöä tulevaisuudessa? Äänestäkää silloin meitä! My name is Layla and I do coding. My name is Sofia, I create content. My name is Mirana and I handle media. Into the new world! Vote for us! Imagine arriving in a new country. You don't speak the language, you don't understand the systems. Everything around feels so unfamiliar, confusing and cold. You are full of dreams, but also fear. This is the reality that thousands of immigrants face in Finland every year, and we have lived it firsthand. As young immigrants ourselves, we have faced the challenges of navigating Finnish system, like dealing with Kela, DVV and the job market. We know how overwhelming it can be. That's why we are creating Into the New World, a powerful mobile app that is designed to be the ultimate guidance for navigating Finnish society. We're making a tool that will help others thrive instead of just survive. Into the New World brings everything together to support newcomers. Step-by-step guides for essential things in Finland, like getting your first ID card or opening a bank account, and all in multiple languages so everyone can understand it. Community section where people can meet others, talk to them, share their own experience, and ask for help. Culture tips to navigate in Finland confidently, and AI chatbot to help you anytime. This app has the power to relieve stress on social services and boost motivation and mental health. It connects, educates and empowers. It turns confusion into clarity, fear into action and isolation into community. Our team combines tech, media and influence. We combine our skills to make this project a success. Now we want to scale that impact with this app, and we are asking for your support to make it real. This isn't just a project. It's a mission, it's personal and it's needed now. Vote for us and let us build this bridge between cultures. Siinä ne oli. Kevään 6 parasta ideaa. Mikä näistä oli sun mielestä loistavin? Mene nyt heti äänestämään suosikki-ideaasi osoitteessa thisisspring.fi tai löydä perille ruudussa näkyvän QR-koodin avulla. Äänestäjien kesken arvotaan huikeita ylläripalkintoja. Go och rösta nu! Tää on tärkeää. Me halutaan kuulla just teidän mielipide siitä, mitkä teemat ja ideat on teidän mielestä merkityksellisiä. Teidän äänillänne 3 näistä tänään nähdyistä tiimeistä voittaa Springin ja saa mahdollisuuden kehittää ideansa todeksi kesätöissä ja opintomatkalla Lissaboniin. Tässä vielä kertaus 6 finalistista.
Sitten kun kaikilla teillä on kalaheijastin, yhteiskunta on paljon turvallisempi. Kalajäte vähentyy ja muovia päätyy vähemmän luontoon. Me ollaan kalaheijastimet. Äänestäkää meitä! Once again, we come back to the thing that created our life for us. Cyanobacteria. Together we form Cleaning Science, a company for anyone, anywhere, anytime. Vote us for cleaner, brighter, cyan future. Me ollaan seurattu läheltä, miten nuoret voi pahoin, ja yksi syy on uhkapelaaminen. Meillä on monta hälyttävää esimerkkiä meidän kavereista, jotka on menettänyt suuria rahasummia lyhyessä ajassa. Me halutaan ehkäistä tämä ongelma ennen kuin se kehittyy suuremmaksi. Äänestäkää meitä! No depo! No deposit! I love shopping, and I think most of you guys do too. But did you know too much can cause harm for our environment? What if your next outfit didn't hurt the planet but helped save it instead? Vote for sustainability! Jätteestä valmistetaan seos, jonka mädäntyessä syntyy biokaasua. Pienellä hienosäädöllä ja jatkojalostuksella se on tieliikennekelpoista. Haluatteko tekin ympäristöystävällistä, kotimaista ja edullista biolöpöä tulevaisuudessa? Äänestäkää silloin meitä! Imagine arriving in a new country. You don't speak the language, you don't understand the systems. Everything around feels so unfamiliar, confusing and cold. You are full of dreams, but also fear. This is the reality that thousands of immigrants face in Finland every year, and we have lived it firsthand. This isn't just a project, it's a mission. It's personal and it's needed now. Into the new world! Vote for us! Me jäädään tänne odottelemaan teidän ääniä ja julkistetaan voittajat 7. toukokuuta. Ja hei, seuraava Spring on jo tulossa. Hakuaika alkaa syyskuussa ja ideoinnin voi aloittaa jo nyt. Teidät kaikki on kutsuttu mukaan tekemään toiveikkaampaa tulevaisuutta. Moi moi! Ihmiset ja ruoka. People, the coaches, the accommodation was amazing. Meillä on mahdollisuus puhua erilaisten sparraajien kanssa, asiantuntijoiden kanssa, että me saadaan niin paljon hyviä vinkkejä. Wonderful people. Community. Meeting other people and being here in general. Uusia, tuoreita, rohkeita näkökulmia. Muiden ideoiden kuuleminen on kyllä tosi mielenkiintoista ja on tosi sellaisia luovia ideoita. Ja sitten siellä on myös vähän tätä vanhempaa jengiä, jotka on nähnyt asiaa ja jotka haluaa auttaa. Kaikki uudet ihmiset ja yhteydet, mitä täällä luo. Yhdessä vaan innovoidaan, keksitään uutta ja tuetaan toisiamme. No mun mielestä se ilmapiiri on ehkä tärkeä. Me ollaan päästy eteenpäin täältä, vaikka ei olla voitettu. Ja vähän yhteistyöllä syntyy jotain sellaista, mitä ei koskaan ennen nähnyt. Ihanaa on verkostoitua muiden nuorten kanssa. Täällä on kaikille järkyttävän ihanat ideat. Tämä tuo nuoret fyysisesti yhteen pohtimaan sitä, että minkälaista tulevaisuutta he haluavat rakentaa. Koska sehän rakentuu tänään ja se rakentuu nuorten voimin. Jotka oikeasti haluaa vaikuttaa ja oikeasti haluaa tehdä sitä muutosta. Kaikilla on oikeasti ihan sitä. Se on tosi inspiroivaa nähdä tällaisia ihmisiä. Joka vuosi mä hämmennyn siitä, miten hyvin nämä tiimit on. Ja paljon osaamista näissä tiimeissä, joka on tosi inspiroivaa. Tässä näkee todella luovia ja mystiiksiä ihmisiä. Erittäin inspiroivaa seuraa oikeasti. Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they drag the chains, you can say no, free me.